No niin, morjesta kaikille. Ajattelin aloittaa tämmöisen YouTube-projektin tässä, että mun piti jo tässä pidemmän aikaa aloittaa tällainen, että mä kuvailen YouTubeen videoita ja kaikenlaista on suunnitellutkin. Ja tarkoitus aloittaa silleen ryminällä, että tekee semmoisen kunnon hienon haasteen tossa, mutta se jää nyt vähän myöhemmälle, saa nähdä, että milloin sen saa tehtyä. En tosiaan tiedä milloin. Jossain kohtaa koitetaan saada tehtyä. Sitten vaan kuvaillaan omasta elämästä kaikkea hienoa. Ja niin mä alan tänne nyt kuvailemaan ihan muuten vaan mun elämää nyt sitten, että lähdetään tälleen rauhakseen kuitenkin. Ja tänään ajattelin kuvata nyt sitten jalkareeni tai oikeastaan etureisi reeni plus hauiksi ajattelin tehdä, koska me suunniteltiin Kajan kanssa tehdä nyt sitten uutta videoa hänen kanavalle, joka kuvataan lauantai-sunnuntai välisenä yönä. Mennään kuvailemaan PTV:kin, mille yksi hauska video, niin siitä lisää sitten tuolla Kajan kanavan puolella. Niin reenataan hänen kanssa yksi selkäreeni, niin tänään voi nyt hauiksi vielä näin torstaina treenata. Aamupala tosi just äsken syöty. Söin vähän munakasta ja leipää ja join kahvia. Ja nyt olisi tarkoitus sitten lähteä sinne salille reenailees. Muutama pätkä kuvataan sieltä. No mut joo, eli ei mitään ja enää kattelee mitä se mun reeni pitää sisällään. Joo, tosiaan ei tullutkaan kuvattua ihan hirveästi. Ne tuli tehtyä vähän eri liikkeetkin. Tosiaan etukyykkyys mitissä ja sitten hauiskääntötangolla. Reiden ojennukset, sitten pohkeet ja sitten mä tein vielä rannekääntöä forkuille. Tuntuu yhtä hyvältä joka kerta toi pumppi salilla. Vaikka monta vuotta käynyt siellä, niin aina se tuntuu yhtä hyvältä. Ihanaa hommaa. Tykkää tästä porauksesta aivan vitusti. Joo, nyt sitten syömään ja palautumaan.